Leben. Sie wird heute Nacht nicht untergehen und die Welt zählt laut bis 10. Hier kommt die Sonne. 2. Hier kommt die Sonne. 3. Sie ist der hellste Stern von allen. 4. Hier kommt die Sonne. Vessanpönttö, ei kannata ulos kuusta muuten, hei. Tiedähän miten se meni sille housuun linjaan. No housuun mennäs tulla silleen, että pitää aina niinku jalat niinku siellä... Missä niinku se yksi mikä on se mikä? Sitten jalat näin kiinni. Ei kusettu housuun. Siis pysyt rauhallisena. Niin. Ei tuu kuset housuun, mutta jos linja-auto pysähtyy, niin huuvat sille saatana, että nyt menee liikkeelle perkele, kun kuuluu kuset housuun. No tällä kertaa on melkein selvisin hengissä. Melkein selvisin hengissä. Kusetti niin helvetisti kuskakko varmaan laajes. Ja sitten kun taas armaa tuli kusken tulee. Kannattaa käydä kuseilla. Vaikka minnekin. Jos huoltoasemalla oot, niin kuse vaikka roskapöydä. Kuusta lattialle ihan niinku omasta kokemusta. Tää on mikro, mikä se on. Mikro. Kusetukseni alkoi niinku... Kuka sinua kusetti? Minua kusetti niinku... Minun piinini, mikä on niinku aika vaavu, niin... Helvetin kovasti rupes kusettamaan tän. Sillä on aika hyvät G-voimat, että kannattaa olla aika hyvät G-voimat, mutta kun kusettamaan housun kussuun, mutta ei se voi mitään. Pulloon menisin kustaan, mutta se on kyllä juomista, minun olisi pitänyt juoda, mutta kaveri sanoi, että juo nyt pulloon, niin minä voin kuusta siihen, mutta en minä voinut kuusta, kun se on juomista. Jos kusettaa, niin muna pystyisi kannattaa olla. Mutta ei lörtsenä. Muuta ei kusi lennä, hei. Kannattaa yli linjata asemaan tullut, niin heti juosta pikavauhtia. Hautasmaalle kusele sinne. Hautasmaan se seinille sitten. Ei kuusta saatana linja-auto, että kuitenkin mikro tai tonne vesalta, ei kun mikä vittu se on. Lavuaare, niin. Vahtio se on kova, niin kuse housuun. Se ei pönttö niin kuse kaveri syli. Mulla pienenä kävitte rupes paskattamaan. Paskana housuun. Se on paras paikka, minkä paskan. Varo, jos ruppii kusettamaan, niin silloin ruppii myös paskattamaan. No Karnassa on myös ryöstetty käsistä. Sinne jos housut petässä, niin ihan oikeesti tulla housu. Ja jos tulla ripuli, niin housu pitää kysyä pönttönä. Jos kusihätä on, niin kannattaa pitää aina hirmu väpätys jalassa vielä. Just tuo. Väpättää jalka niinku näin. Jep. Mutta jos tulee linja-auto pysähtyy, väpätä vielä kovemmin niinku näin. Näin. Täs mun kupistissä on niin tanssit. Hello everybody, my name is Verka Serduchka. Me English nicht versteht. Let's speak dance. Sieben, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, 1, 2, 3. 7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, 1, 2, 3. Tanzen! Weiter, weiter! Entä sitten ilman housuja? Ich lieben! Kuunnelkaa minua, kaikki kansalaiset, meitä perheet. Aloittakaa juontinne yleensä koulun jälkeen silleen, ja juotte jotain mietoa juomaa, esimerkiksi viiniä. About 3 tuntia. Jos te olette koulun jälkeen tai koulun aikana, te olette melkoisia superjuoppoja.
Mutta pystyy juotte niinku superjuomot. Juokaa mietoja juomia. 1 tunti sitten aloitte siis niinku vahvojen juomien kanssa, niin piiritun kanssa yleensä. Se on niinku ihan paras systeemi. Sitten taas hommia näettekin sille ihan niinku tavalliset kansalaiset. Siis tavalliset ruokaiset. Valmistautukaa juomaan. Lainatkaa isäntänne tai äidintänne juomista niin perusteellista humalaa varten, kun te haluatte diskoon mennä ennen kuin te olette kunnon humalassa. Se on niinku pääasia. Jos portsari kysyy sinulta tätä papereita, sanot yksinkertaisesti sitä. Minä olen unohtanut ne strippibaariin. Sä oot niinku täysikäinen. Sanotaan, että K20 yleensä. Niin. Sanot, että eikä minun tarvitse hakea, minä olen jo K20. Siis utsukaa K20, sitä ei tarvitse sanoa. Sanotte vaan, että olen 20 vuotta vanha. Kai minä voin sisällekin mennä. Jos se sanoo, että joo, niin kyllä se on ihan selvä sitten. Sitten vaan menette sisään. Jos ette, niin ei panikoida. Vaan voit riittää johonkin toiseen baariin ja siellä sanoa, jos kysyvät, että joo, minä olen ainakin 18 eri aikuinen ja voinko minä mennä A-aikoidella sisään sinne baariin, minnekä sä yrittämässä. Sitten et sano, että joo, minä voin mennä kuitenkin. No, nainen isketään sille, se on erittäin henkilökohtainen asia. Yleensä sen juttelun kautta saadaan nainen iskettyä. Se siis niin kuitenkin nainen saadaan iskettyä yleensä juttelun kautta. Että jos jossain tapaa diskossa, baarissa, jossain torilla tai musiikossa, niin eihän se sen kummin juttu kun käyt kimppuun, juttelet, pusuttelet, kyselet kaikkea. Valitettavasti en voi demonstroida, niin kuitenkin voit tehdä tälleen. How you do? Sneakers. Jotenkin tuolleen. Kuitenkin yritä raadallasi hallita itsesi ennen kuin käyt naisen kimppuun ja rupeat jyystämään sitä. I cannot song anything but a song. Hoppareita. No hoppareita on keksitty vapaudesta. Eli mutta maailmassa ei kuitenkaan vapautta. Ja niihin ei kannata uskoa kuitenkaan. Vapautta ei jokainen ihminen pysty kokemaan. But you must trust everything what you believe or do you see. If you see and believe this thing what you see is weird. Think you always believe it. That's all.